You like to have fun in the sun, do an LPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Who are you? Hei murut, arvatkaa mitä minulla on. Nyt, haen tarvikkeita uudelle ystävällenne. Joku voisi näyttää hänelle paikkoja. Ei hätää, pieni. Jätän sinut hyviin käsiin. Ei kun tassuihin. Hei, miten menee? Mikä on nimes? Pidätkö juustosta? Mikä hätänä? Veikö kissa kielesi? Tajusitko? Et sano mitään. Veikö kissa kielesi tarkoittaa, että olet hiljaa. Olet kissa, eli jos kissa vei kielesi, niin veit silloin oman kielesi. Eli... Veisipä kissa sinun kielesi. Älä piinaa pientä poloista, vaan näytä hänelle paikkoja. Jep, kuuntelepa tärkein ekan. Herkut. Toiseksi tärkein tokan. Luonnon kutsuessa on mentävä. Vikana, vaan ei huonoimpana. Kisujen hellittelypaikka. Miaumesta. Miaumesta, miaumesta. Tää on miaumesta. Miaumesta, miaumesta. Onko turkis aina täynnä takkuja? Syytä ei sul silti ole saada hepulia. Näin on, kun miaumestassa sua hoidetaan. Ja kotvan päästä murheille vain nauretaan. Miaumesta, miaumesta. Tää on miaumesta. Miaumesta, miaumesta. Niin oothan kisu, joka pitää leikistä. Etkä mitään tyhmi juttui harrasta. Meillä lelut kaikki on ja myös hiiriä. Me keinussakin aina voidaan telviä. Miaumesta, miaumesta. Tää on miaumesta. Raavitaan ja loikoillaan. Jahdataan ja keinutaan. Nautitaan. Aina vaan joo, täällä kaikki kiva on. Meno aivan mahdoton. Tää on miaumesta. Hei vain, tulin takaisin. Mitäs pidätte uudesta kodistanne? Tämä on paras paikka ikinä. Siis naurat, lelut, keinu, aurinko, kori, harjaaminen ja miau, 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 miau. Nyt kissa saisi viedä hänen kielensä.